Oikein hyvää sunnuntai-iltaa jälleen ja tervetuloa seuraamaan sabattia. Maaliskuu on puolessa välissä, emmekä edelleenkään halua muuttaa mitään, emmekä edes vaikuttaa, kunhan vain hölötämme yhteen ääneen ja luomme eräänlaisen atonaalisen soraäänisinfonian kolmeen viihteen tekijän kanssa. Mä haluan ehkä viihdyttää, toisaalta haistetaan paskat koko valtiovallalle, vaan mitä haluaa Anu? Sekä viihdyttää että haistattaa, mutta mua kutsuu toi lakeus. Että eiköhän mennä keskustelemaan meidän vieraiden kanssa näistä aiheista. Yeah. No niin, tervetuloa Antti. Hauska nähdä. Kiva, kiva. Ja sitten mun vierellä on täällä Pasi Kaunisto. Tervetuloa myöskin. Kiitos. Ja miten mä nyt sinut oikein esittelisin? Otetaan tässä vaiheessa ainoastaan, että Kikka, hauska nähdä näin läheltä. Olen varmasti nyt parhaassa asemassa kuin moni mies haluaisi olla. Minä olen olla lähempänä. Mä oon kateellinen. Okay, mut yleisönä meillä on ketä tänään? Tampereen kauppaoppilaitoksen eri linjoja opiskelijoita. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. No niin, lähdetään liikkeelle. Mitä sitä enää mietitään? Pasi, miksei se on näkynyt eikä kuulunut pitkään aikaa missään? Missä sä oot ollut? Kyllä mä olen tehnyt tätä laulutyötä ihan vaikka levyjä ei ole sillain tullutkaan kuin ihan nuorena poikana. Mä olen pitänyt vähän kirkkokonserttia, viihdekonsertteja ja sitten myöskin tämmöistä kevyttä musiikkia laulanut ihan kyllä keikoilla. Ja levyjäkin vuosi takaperin tuli viimeinen ja työn alla tässä taas on uutta. On tulossa, kiva. Joo, eihän sitä nyt kesken voi lopettaa. No ei varmasti. Sä puhuit näistä kirkkojutuista, oletko sä nyt joku tuleva, mikä tämä on tämä ratsastava, laulava kasakka? Sä et ole pysynyt kyllä hevosen selässä, musta tuntuu siltä. Minä olen ratsastanut muuten, kyllä. Joo. Mä koen, että kun mä saan laulaa kaikenlaista musiikkia, niin mä palvelen sillä yleisön kaikista parhaiten. Ja ne on todella kauniita tekstejä, kauniita lauluja, nämä kirkkolaulut. Totta kai, pelkkää asiahan se on. Niin. Ja sit mä äsken vähän ohitin sun nopeasti, esittelin ainoastaan Kikkeä. Tietenkin minun olisi pitänyt sanoa, että tervetuloa Suomen Samantha Fox, Suomen Sabrina, nainen, jolla kaikki on hartioiden alapuolella. Eikö sä ole kyllästynyt tuohon? Miltä tollainen esittely olisi tuntunut? No se on niin kuin mun mielestä turhaa. Että niin. Mä koen asian siellä todellakin, että mä oon oma itseni, että täytyykö sitä vielä vakuutella. Että mä luulen, että Suomen kansa nyt jo tietää kuitenkin, että mä oon Kikka, enkä mikään Suomen Sabrina. Mutta eikö se ollut hyvä, että mä jätin mainitsematta nämä asiat ja otin sut ihan sähän otit ne jo esille. Mutta eikö mä vaan kerroin sen, että mistä mä en puhu? Selvä, no joo. Antaa. Toi Irvin on mitäs sua lähellä, niin puhu sä sille jotain. Sä oot rundilla koko ajan, keikkaa riittää? Koko ajan. No mä olen tehnyt tätä vuodesta 62. Aivan. Ja jatkat? No mitä? Mä olen Jumalan armosta syntynyt musiikintekijä. En mä sille mitään voi. Ihan oikein. Syntinen saatana kurja. Niin. Teillä on kahdella on sellaiset tavallaan niin kuin hahmot. Sä oot sellainen haistakaa paska koko valtiovalta mies. Ja Kikka on tällainen valmis, mutta ehkä ainoastaan näiden aikuisten miesten mielikuvituksissa. Onko tämä haistakaa paska koko valtiovalta sellainen, mikä istuu sinulle? Se on minun mielipiteeni tästä järjestelmästä. Joo. Ja tietysti kun hän on taas, hän pystyy niin kuin tällä niin kuin näyttävyydellään, niin naisellisuudellaan hoitamaan semmoisia asioita. Minä olen ruumaa, mun täytyy taas hoitaa sitten niin kuin täältä. Siis kun toi on kaunis, niin sille ei ole tuolla mitään, niin se tarjoaa. No, se menee niin kuin myötätön alapuolelle, missä Kikka hoitaa. Sitä niin tarkoittaa, että sä vaan otit sen tolla lailla. Joo, no kunhan otin. Pasi, onko sulla mitään roolia ollut tuossa uran aikana, jos mä mainitsin nämä kaksi noilta? Joo, kyllä mulla on ollut alusta pitäen varmaan semmoinen perheen isärooli. Sä oot sellainen kiltti. Kiltti, ja kyllä mä aika kiltti varmaan ollut, olenkin ollut. Se on sopinut mun tähän uraani parhaiten, tämmöinen kiltin laulajan rooli. Et sun pukuhuoneiden takana ei ole ollut naisjoukkoa, joka on, että ota minut, niin kuin sun pukuhuoneen takana on miehiä varmaan. Tai sitten sun takana on myös miehiä, jotka sanoo, että anna mulle kans huikat. Miehiä. Huikat, huikat, se on toinen asia. Joo. Siinä oli jollain jotain kysyntää. Anteeksi, joo. Miten kaupallisissa yrityksissä yleensä suunnataan joku asia jollekin tietylle ryhmälle? Oletteko te ajatellut, että jokainen teistä, kun teette lauluja, suuntaatte sen jollekin vai laulatteko kaikille? Ota sä Pasi ensin. Joo, kyllä varmasti levytuottaja suuntaa nämä uudet tuotteet, levyt jollekin ryhmälle ja luonnollisesti niin Pasi Kaunistoa ei kannata kaupata
näille, sanotaan nyt alle 18-vuotiaille, alle 15-vuotiaille lapsille. Entäs se? No mulla taas, mä oon tuossa huomannut, että mulla ei mitään rajaa, että kyllä musta pitävät rajaa? Ihan kaikki. Eikö musta pitävät kaikki? Nyt kun makeilin. Entäs sä? No joo, mä sanoisin tuohon semmoisen asian, että kun me tehdään Veksin kanssa tiimiä, me ei tiedetä siinä vaiheessa, kun me tehdään. Joo. Se nauha pyörii siellä studiolla, kun me tehdään se tavara, me ei tiedetä siitä yhtään mitään. Joo. Ihmiset päättää itse. Joo, joo. Tässä pari ihmistä on mainittu jo tällaisen niin kuin tuotteen. Sä mainitsit Veksisalmen. Kuinka paljon sä olet Veksisalmen tuote ja kuinka paljon on Anttia mukana? 100%. Ei, kun me ollaan tiimi. Meitä on kaksi kaveria. Me ollaan ihan pikkupojasta asti tehty musiikkia niin kuin sillä lailla. Veksi runoilee ja sä säveltä. Niin mä sävellän ja sitten me tehdään. Mistä on kiva tehdä. Joo. Ja me tehdään ja jos menee, niin menee, jos ei, niin ei. Sä oot säveltänyt jotain itse. Jotain. Niin alun perin, eikö Sokki aloittanut itse? Niin kuin koko myös? Ajan. Edelleen? Totta kai. Voi olla, kun sä et tiedä tuommoisen. Mutta Kiikka, Veksisalmi on niinku selkeästi sun kaveris. Me ollaan kavereita, niin, joo. Kuka sun takana tai edessä sivulla päällä alla oleva mies on, vai teekö jonkun naisen kanssa näitä juttuja? Kuule, että meillä on tässä tämmöinen tietynlainen tiimi, että no niin. Meillä ei ole mitään kukaan alla eikä päällä eikä missään, että ei ole tällaista. Joo, joo. Tällaista ollenkaan. Mutta onko sinulla joku sellainen hahmo, kenet sä voit mainita aivan niin kuin Antti mainitsi äsken Veksin? No mulla ei oikeastaan ole kyllä sellaista. Että meitä on todellakin tämmöinen tiimi, että siinä on monta ihmistä ja mun säveltäjät ja sanottajat. Ja mä luulen, että sulla on paljon vapaaehtoisia tulos. Siinä on erilainen systeemi siinä mielessä, että me ollaan niin kuin Veksin kanssa siis luojia. Me tehdään. Voi Jeesus. Siis Kikkahan niin kuin laulaa valmiita tuotteita. Kikka on niin kuin iskelmälaulaja. Joo, joo. Niin kuin Pasikin, eikö näin? Näin on. Joo. Joo. Te teette muiden tuotteita. Me tehdään. Te olette säveltäjiä. Me lähdetään nollasta. Te duunaatte itse. Me lähdetään valkoisesta paperista, missä ei ole mitään. Joo. Ja silloin se on mielenkiintoista. Se on mielenkiintoista näperellä. Nähdään, mitä tulee. Oliko sulla, niin. Pasi, silloin, kun sä teit aktiivisesti keikkoja, lauloit näitä Lakeuden kutsuja ja muita, niin joku sellainen hahmo, jonka kanssa sä pystyit luomaan? Mä tein Toivo Kärjen kanssa silloin hyvin paljon ja vieläkin tekisin mielelläni hänen kanssa yhteistyötä, mutta tänä päivänä on niin levymarkkinat sillä, että on vaan niin kuin aina tämmöinen 1, 2, 3 semmoista laulajaa, jotka ovat joiden levyt myydään hyvin. Joo. Ja me muut otetaan sitten sieltä niitä rippeitä. Ja joo. Nyt on hyvin tarkkaan katsottava, mitä tehdään. Joo. Ja sen tähden ei pidetä kiirettä, koska niitä tuotteita on aika paljon jo tehty. Kikka, mä olisin semmoista kysynyt, tietysti, että tämä on asia, mistä sulle aina kysytään ja niin poispäin, kun pidetään niin sanottuna tuotteena asioita, sä et hyväksy, että sä oot mikään tuote. Mm. Eikä minäkään, mutta että hyvin monet miehet varsinkin pitää, että sä olet tämmöinen luonut oma imago, semmoinen seksisymbolinen ja muuta. Nätti pakkaus. Niin. Niin joo, että joo, niin kuin sanoit, että mä en niin, sillä tavalla, en koe sitä tollakaan, että mä oon sillä tavalla tuote, että mä olen oma itseni ihmisten joukossa ja näin, että niin, et miten se privaatissa niin kuin vaikuttaa suhun, koska kuitenkin varmasti ihmiset tunnistaa sut joka puolella ja sua pidetään varmaan, että odotetaan, että sä olet samanlainen tuote kuin siellä lavalla. No periaatteessa kyllä joo, mutta kuitenkin ihmiset tulevat esimerkiksi, pyytävät nimareja tämmöistä tuolla kadulla ja näin, että siinä tietysti ei ole mitään vastakohta eikä näin. Et mä pidän kyllä siitä, mutta kuitenkin ne on hyväksynyt mut kuitenkin tällaisena, että ei ole sitä tiettyä, että mun pitäisi vaikka pukeutua samalla lailla, kun mä kävelen tuolla kadulla ukloitan koiraa tai aivan. Jotain. Et ei sellaista ole. Että kyllä ne kuitenkin, kyllä se niin kuin näkyy sillä tavalla, että on ei siinä sitten taas ole mitään, vaikka kulkistua missä. Kyllä se kuitenkin mun käsittääkseni haluat niin kuin olla Kikkana kadullakin. No periaatteessa kyllä, tai aina mä oon kuitenkin Kikka, että onko siinä sitten väliä, onko siis mä tarvitaan pukeutumissa ja muissa, niin se siis se niin, toi oli hyvä, kuinka harkittu tällainen niin harkittuna, sitä me just ei ole harkittu periaatteessa niin mitään, että mä oon niin vaan oma itseni ja koko ajan, ihan kaikissa. Mitään. Ei, joo, inhoittava juttu, joo, toi on oliko siellä jollain jotain? Joo, tästä imakosta kun oli vielä, niin Kikallahan on ollut tämä nyt alusta lähtien tämä imako, millä on tehty niin kuin huipulle tai tänne pinnalle, että on päästy. Onko Antilla esimerkiksi ollut tämä imako ihan alusta lähtien sama jatkuvasti? Silloin kun ei, pinnalle ei lähtenyt ollut itse. Mitään imakoa, ihmiset ovat sen itse tehneet. En mä ollut Antti Hammarberg aina.
Joo. Mutta onko sama, että kun sä sanoit, että tämmöinen kiltin miehen, kiltin laulajan homma niin kuin sopii sun uraan kaikista parhaiten, niin onko sulla sitten joku tämmöinen, että joku haistattelija homma, että onko se sillä lailla hard? Niin. Ei, kun mähän sanoin, että... Niin, ei mulla siis ole, ei mulla ole mitään, kun mä en, se on mun mielipiteeni asioista ja asia on niin. Mm. Mä oon kohdeltu kaltoin. No sä haluat yhtä lailla näyttää sen nyt edelleen, kun sä kuljet kadulla, että sua on kohdeltu kaltoin. En mä kadulla, ei missään tapauksessa. Kun mä, onneksi, että mä saan, ei, se on ihan eri asia. Siis mä tarkoitin tällä sitä äskeisellä, että tuota, mä voin kulkea ihan minkälaisessa räteissä tuolla vaan. Niin kuin kuljen köyhä kansantaiteilija on ollut pakko nöyriä kulkea räteissä, kun ei ole varaa ostaa siis vaatteita. Mutta siis, että hän pitää niin kuin sitä niin sanottua kikkaa tuo kadullakin, eiks niin? No, mutta se on ihan sama, sä oot aina sama. Hei, tässä tuli sun puheenvuorosta äsken mieleen tällainen vennamolaisuus. Ja Mutta mun muistini mukaan sä oot ollut, SMP:n jonkinlaisena ehdokkaana jossain presidentin valitsijamiesvaaleista jossain muualla? En, mä oon ollut kerran. Siis mä oon pyydetty kerran. Joo. Ja mä olen ollut sitoutumattomana. Mut minkä puolueen sitoutumattomana? SMP:n sitoutumattomana, joo, kun mä pyydettiin. Joo. Mutta sillä ei ole mitään merkitystä, koska mä olen sitoutumattomana siellä. Joo. Ja se oli ihan täydellinen vitsi siinä mielessä, että koska eihän sillä mitään merkitystä, jos sä pyydät mua johonkin, joo, esimerkiksi kokoukseen, että voihan mä sulle sanoa, että ei sillä mitään väliä. Niin sä teet niinku keikan tavallaan. Jos sä pyydät multa postimerkin, niin jos mulla on se posti, niin voin mä sulle antaa, tai jos vaikkei mulla ole, niin se ei ole mitään merkitystä. Voin mä sanoa, että mä hoidan huomenna postimerkin, että siis niinku vitsi mielessä. Joo, mutta sä sanoit, että sä et koska ole niinku... se on niinku semmonen vitsi siis. Poliittinen vitsi, koska siis eihän yhdellä ihmisellä ole mitään mahdollisuutta. Eikä ihan kahdellakaan. Eikä kahdella. Niin. Mutta kuitenkin sä sanoit, että sä et ole niinku poliittinen, mutta kuitenkin sä oot aika nopeasti reagoinut yhteiskunnan asioihin. Joku Lievestuoreen Liisat ja nyt tämä telakkalaulu ja Seutulat ja nämä tällaiset. Sä kuitenkin seuraat vai veksikö? Seuraan. Joo, me seurataan veksikö. Ja sä allekirjoitat kaikki nämä hommat aina? No meillä on samanlaiset mielipiteet veksin kanssa. Joo. Niin Kikalta mä haluaisin kysyä, että tässä on imakos. Luuletko, että se säilyy pitkään, että sä pystyt niinku tällä kikkana esiintymään vuositolkulla, että se toi hahmo, niin sanottu, sun imakos kestää? No, siis koskaan hän ei tiedä sitten, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Niin. Että mä luotan tuolla siihen, että mä oon oma itseni ja totta kai ehkä laulut säilytät haluaa... Säilytät linjan kuitenkin. Siis... Kyllä, sillä tavalla ainakin osittain, että ei koskaan tiedä, minkälaisia biisejä mä haluan itsekin, kun mä rupean nyt itse todellakin kanssa yritän tehdä tässä, niin että minkälaisia ne tulee olemaan tulevaisuudessa. Joo. Että se sitten ehkä kuitenkin, ja se näyttää sitten, että tykkääkö kansa vai eikö tykkää. Jos sä kerroit, että sä oot sellainen runoilija, mutta siellä on taas puheenvuoroja. Eikö sua häiritse se, että useat ihmiset pitää sua suosittuna, tai heidän mielestä sä oot suosittu sen takia, että sä näytät joltakin, eikä vaan siksi, että sä laulat hyvin? Mä luulen, että siinä on kuitenkin kokonaisuus. Että ehkä kuitenkin se näyttävyys ja sitten myös se. Se on monelle ongelma, että jos sä näytät hyvältä, niin silloin ajatellaan, että on tyhmä ja toisaalta ei saisi niin silloin olla esillä, kun rumat vaan niin pitäisi olla esillä. Pasi, hei, puhuttiin äsken näiden musiikista ja niistä sanomista. Sä lauloit tällaisia, miten sä luonnehtisit näitä lakeuden kutsuja, näitä tällaisia biisejä, mistä sä lauloit? Rakkauslaulujen jälkeen oli semmoisia kotiseuturakkauslauluja tavallaan, eli siihen aikaan 70-luvun alussa, kun ihmisiä oli tätä maatapako suurimmillaan varmaan, niin silloin nämä vanhat kotiseudut muistui tietenkin näiden laulujen myötä mieleen. Ja toisaalta Lakeuden kutsu nyt oli Toivo Kärjen, siis Lakeus Topion Lakeudelta kotoisin, Koitere Karjalan Helmi oli sitten taas hänen äitinsä puolelta Mateli Kuivalattaren kotiseutu, että se oli tietynlainen Topin myöskin johdatus. Ja sitten toisaalta se, että se on semmoista puhdasta rakkautta kyllä sinne kotiseutuun päin, joka ihmisellä. Ja se niin kuin pätee sinuukin, että kyllä se pitää pätee. Ja sitten valmistakymään vielä tänä päivänä siis yhtä lailla käymään keikoilla, niin kuin lavoilla? No, mulla on tämmöinen oma yritys Tampereella,
Ja se hiukan rajoittaa mun keikkahommaa, mutta kyllä meillä nyt syksyllä me tehdään suomalaista iltaa Katrin kanssa 32 keikkaa ihan peräkkäin. Semmoisia konsertteja. Että kyllä mä niin kun joudun irrottautumaan sieltä. Ja mutta tietenkin se, kun tätä on 23 vuotta tehnyt, niin eihän se niin kauhean hinku enää sinne keikalle kuitenkaan ole kuin nuorena. Niin just. Kuule Antti, tämmöinen elokuva kuin Kivisydän on joskus tehty. Koska se on tehty? Mä en tiedä mitään, ikävä. Kyllä en ole nähnyt sitä. Minäkään tiedä. Etkö? En. Aha. Pitäisikö sellainen olla sitten? Semmoinen on tehty. Se on, joo, eikö se ole Veijalaisen kirja? On Veijalaisen kirjan mukaan tehty. Elokuva ja kirja tuli. Mutta multa ei koskaan kysytty mitään. Oletko sä nähnyt sitä edes? Olen sen videolta katsonut sen. Onko se sinusta kertova elokuva vai mikä se on? En minä tiedä. Kysy Veijalaisen. Entäs tämä kirja sitten? Niin ei, mulla on mitään tekemistä. Mulla ei ole mitään tekemistä sen koko kirjan kanssa. Ne vaan duunailee ja... Niin, Veijalainen on kirjoittanut semmoisen kirjan. Mm. On se Vesseli. On se. Saman kaupungin poikia, noin, niin. Noin kohti. Rahapulassa ehkä kirjoitti joskus aina. Sitähän me tehdään kaikki. Kikka, sun musiikkiisi ja sun laulujen sanoihin, kotiseutua ja nopeita reagointeja yhteiskunnan asioihin. Sun laulusi sijaitsevat joko niinku ihan todellisesti tai alitajuisella tasolla lakanoiden välissä hyvin pitkälle. No ehkä osittain, mutta sehän on niin luonnollista kaikki asiat. Niin. Kuitenkin jos ajatellaan jotain mun sanoja, mitä nyt onkaan, niin kaikkihan on niin luonnollista kuitenkin. Niin on, joo. Että se toimii. Joo, siellä oli jo. Eikö sulla ole mitään tarvetta tai halua vaikuttaa asioihin? Kun ajattelet, että kuitenkin jos pääsee tuollain niinku kameroiden taakse, niin haluaisi sanoa jotain muuta kuin, että mä haluan viihdyttää tällainen. Mitä sä tarkoitat niinku sillä tavalla? No esimerkiksi niinku Irvinillä, niin mulla on ihan mun mielestä se on selvä, että se on niinku aina ajan tasalla. Ja se yrittää niinku saada niitä ongelmia esille ja niinku se laittaa ihmisille tutuiksi. No ei sulla ole mitään tarvetta semmoiseen. No ehkä tässä on juuri se, että kuitenkin kaikki on niin luonnollista, että kuka uskaltaa laulaa vaikka tämän tyyppisiä kuin minä laulan. Että kuitenkin kaikki, no jos sanotaan tuollakin erotiikka tai tämmöinen, niin sehän on kaikki luonnollista kuitenkin. Se on aina moni ei vaan niinku sano, ei ehkä tuo se tällä tavalla esille kuin minä tuon. Jos hommat saa siellä niin kuin hoitumaan hyvin lakanoiden välissä, niin sen jälkeen tulee varmaan hyviä päätöksiä. Sanotaan, että jos Suomisen ja Holkerilla ja pojilla menisi hyvin siellä, niin mä luulen, että verotus olisi paljon alhaisempia töitä. Niin, pankkilakot loppuisi, siis, ehkä ne loppuukin nyt, kun tytöt on tyytyväisiä. Oikein, että kaikki on luonnollista. Mun Kikka sanoi, että kaikki on luonnollista. Totta kai kaikki on luonnollista. Eihän meitäkään täällä olisi, ellei jotain olisi... Tapahtunut jos... Niin. Ne on ollut lakanoiden välissä tai sitten ilman. Jossain puistossa tai jossain sähkötolmassa. Mutta olen osannut vaikka siitä on laulettu, että mitä siitä laulaa. Niin, pääsi, että sahataan. Joo, niin, pääsi, että huidotaan. Niin. Joo. Kikka, sitten on tämmöistä, niin mitä keskusteltu jotkut jossakin, että sun juttu. Sä laulat playbackinä. Pitääkö se paikkansa? Ei pidä, että meillä on aina singbackina, että mä en hyväksy playbackia. Siis kerros nyt meille, että mikä on singback ja playback ja playfront ja don't playback. Singback on 50%. Niin se tarkoittaa sitä, että siis taustat tulee kasetilta ja mä laulan itse aidosti siihen. Entäs kuoro-osuudet? Ne tulee kans taustat, siis tulee kasetilta. Miksi sulla on omaa bändiä? Sen takia, että tässä vaiheessa en tunne sitä vielä niin kuin tarpeelliseksi, että nyt on hyvä keikkailla, kun mulla on niin paljon erilaisia tilaisuuksia, on yksityistilaisuuksia, mikä ei ehkä, tai jonnekin lavoille, diskoihin, ei ehkä mahdukaan bändiä, että se on hirveän vaikea sitten soveltaa. Niin kuvittelen 4-5 tällaista muskelimiestä, niin kuin Pasi Kaunisto siellä takana puhaltamassa saksofoni, mutta olisi niin paljon erotiikkaa kuulen, vaikka kuinka paljon. Siitä voisi joskus kyllä kokeilla esim. Puoleen. Se jännä ilmiö, mä kävin seuraamassa sun keikkaas viime, ei, se oli jo toissa, muutama viikko sitten torstaina, ja mä huomasin, että sulla ja Irvinillä on verrattain samanlainen yleisö. Siellä on niinku tietynlaisia kundeja, jotka nappaa aika paljon kaljaa, ja sen jälkeen ne tulee, kun sä rupeet esiintymään, ne huitoo kädet pystys näin, mutta sitten kun sun esiintymisessä menee pitemmälle, niin käsi menee taskuun. Et se on ainoa ero, mutta niillä on molemmilla hirveä meininki. Teillä voi sama bändi, sulla on Raggars usein takana, niin toimia sunkin kanssa. Ja Yö ja Popena. Onko sä kiinnittänyt, te ette ollut samalla keikalla ikinä? No ollaan. Se sama jengi aika hyvin. Mutta hyvin ymmärrätte, että sä edustat naispuolista siitä, mitä hän edustaa miespuolista. Joo. Se on hyvin tasapaino. Niin kun ajattelee taas Pasia, niin on taas erilainen yleisö sulla. Niin.
se on vissiin aika paljon sellaista tanssilavan porukkaa. Mulla on näissä ihan keikkapaikalla kyllä se on todella tanssiyleisö, että ei siellä tulla mua vaan katsomaan. Joo. Mm-hmm. No nyt katsomisesta päästään sitten siihen aiheeseen, että kun me katsotaan nyt tässä Kikkaa, ei nyt niin kauhean nuorta enää, mutta kuitenkin hyvässä kunnossa. En muuten itsekään ole ihan nuorta. En olekaan, niin, mutta edelleen niin kuin niin, me hyvässä kunnossa olevaa ja ihmisiä. Kaunista uran 5-vuotisjuhlaa suurin piirtein viettävää ihmistä. Toinen on mukavasti kanssa hyvässä lihassa ja Irvin on edelleen hyvässä vedossa. Mikä on tämä tällaisen muusikon antama niin kuin panos? Viihteli. Sä oot antanut niinku 100% itsestäsi ja välillä vähän ylikin. Niin, kysyksä nyt niinku mulle? Sulta ensin, joo. No, se on semmoinen asia, että se panos, niin mä lähden siitä, että mä olen pystynyt tekemään semmoisen asian, josta ehkä olen ollut joskus aikanaan itse pikkupoikana katkeran, koska silloin ei ollut mitään viihdettä. Ja musta on kiva tehdä sillä lailla, että kun ihmiset tekee raskasta duunia ja tuommoista tuolla. Jos mä pystyn viihdyttämään heitä 100%, että niillä on kivaa, niin silloin mullakin on kivaa, eikö niin? Mutta sä oot niinku maksanut välillä siitä aika kovaa hintaa itse kovaa hintaa kanssa. Koko ajan. Onko sulla ikinä sellaista fiilistä, että helvetti, kun mä olisin tehnyt jotain muuta. Ei mä voi, kukaan ihminen ei voi mennä taaksepäin. Ei voi, mutta ajatuksissa voi mennä. Ei voi mennä, eikä kannata mennä. Se on koska reaaliaika on se, mikä se on. Nyt ollaan vuodessa 1990 ja sillehän me ei voida mitään. Ei niin, joo. Sitten täytyy aina mennä eteenpäin. Joo. Ei taaksepäin voi. Kyllähän tietysti voisi niin kuin haaveilla vaan ja miettiä, että voi, miksi en mä silloin tehnyt ja miksi en mä silloin. Eihän se mitään auta. Mutta eikö sulle tule koskaan mieleen silloin, kun sä ajattelet, että sä et voi mennä ja nyt on tää ja näin on, mutta eikö koskaan tule, että paskareissu, mutta tulipa tehty? Ei, kato nythän, esimerkiksi nythän me ollaan tässä. Ei mun kannata mitään funtsata vanhoja. Ei niin. Mun täytyy funtsaa eteenpäin. Mä tässä Kikka, sulla on aika paljon edessäpäin ja jos sä katsot nyt ympärillesi ja ajattelet, että sä olet naisena samanlainen kuin Pasi Kaunisto tai naisena samanlainen kuin Irvin Kuurman pitkän uraputken jälkeen, niin minkälaisia mietteitä se herättää? Mitä sä niin kuin otat pistämässä peliin? No mäkin todellakin viihdytän ja kiihdytän vielä siinä samalla, että annan kanssa oma panokseni kyllä ja tämmöistä raikasta musiikkia. Että mä luulen, että ei mulla oikeastaan mitään mietteitä, että jokainen on semmoinen kuin on. Sulla ei mitään pelkoja eikä sellaisia niin kuin leimaantumisia, että tuolla on se kutsu taas lavalla. Ei, 10 missään vuoden tapauksessa. Ei. Kuinka paljon sä oot valmistautunut itsestä siihen peliin ja perheestä sä yleensä muuhasta? Anteeksi, mä en kuinka paljon sä oot valmis laittaa itsestä peliin siihen tämän viihteen tekemisen takia? Niin kuin Antti on varmasti laittanut koko ajan, koko 100%. Pystytkö sä laittamaan myös sen 100%? No se on oikeastaan sillä tavalla, on antanut nyt jo. Niin kuin, että kyllä se sitä on, että kyllä sitä kaikensa antaa ja nyt ei tekee parhaansa. Tulossa, että nyt sä oot niin kuin uras huipulla, että sä et voi enempää antaa. Sitäkö tarkoitat? Totta kai, kyllähän tässä aina kehitytään eteenpäin. Eteenpäin ollaan koko ajan menossa. Ei koskaan mä koen sillä, että ei saa jäädä paikalleen. No, se on muuntumisesta. Tai aina niin, että muuntuminen ja tämmöinen, totta kai mennään eteenpäin. Et sillä tavalla mä koen. Mitäs 20 vuoden päästä, jos rupeaa ryppiä tulemaan silmiin, niin luuletko, että sun musiikkia kuunnellaan vielä ja uskotaan, että sä kiihdytät ihmisiä 20-30 vuotta eteenpäin? No miksei? Sehän on aivan luonnollista, sitten vanhenee sitten, sehän on kaikki sekin on niin luonnollista. No, niin. Koko ajan lisää ja tulee edelleen. Pasi, entäs sun? No mä olen tietenkin antanut kaikkeni, eli se on ollut parasta, mitä mä olen osannut tehdä, laulaminen. Mutta se, että mä en ole siinä mielessä antanut kaikkeeni, että mulla on myöskin perhe, joka on mulle vähintään yhtä tärkeä kuin tämä ura. Ja mä näin, että ei tämä julkisuus eikä tämä laulaminen, vaikka se on todella tärkeää, niin ei se kuitenkaan mun kohdallani. Mä en ole sille halunnut ihan kaikkea. Mistä se johtuu, että sä et halunnut antaa kaikkea? Onko se esimerkiksi ajatus, että kerran tämä mainen elämä kuitenkin loppuu ja sä katsot, että tässä elämässä on muutakin kuin pelkkä laulu? No kyllähän se niin on tietysti. Pasi Kauniston levyjä varmaan sitten, kun mä olen kuollut, niin kuunnellaan pari 30 vuotta, ehkä 50 vuotta, mutta tämän maailmankaikkeuden kannalta niin se on nyt yksi haide. Niin.
Että siinä mielessä on hyvä myöskin ajatella näitä tulevia, siis kaunistoja, tulevia lapsiani ja perhettäni. Että... Niin, Patti, vielä, että siis, kun sä puhuit, kysyt äsken Pasa tätä julkisuus ja noin julkisuus. Siis julkisuudenhan tekee ihmiset. Mm. Eihän, ihan tavallisia lättypäitä me ollaan niin kuin muutkin siis. Että ne ihmisethän tekee. Niin, mutta sä oot kuitenkin itse kuitenkin lähtenyt sille alalle. Enhän, en, joo, joo, mutta en minä ole. Automaattisesti joo, ei, katsos nyt. Enhän mä oon siis tieten tahtoen yrittänyt niin kuin julkisuuden henkilöä. Ei, mutta sen... Vaan sun ihmiset on halunnut sen joo. Noin. Joo, mutta kyllä tähän sunkin uraasi, jos ajatellaan, niin kyllä siihen tiettyjä sellaisia juttuja sisältyy. Että mä sanoisin näin, että kyllä säkin oot tiettyjä markkinatemppuja urasi aikana tehnyt. Ei alun perin mitään. Ei alun perin, mutta niin kuin matkan aikana. No, se on eikä tullut, se on muotoutunut niin, siihen. Niin mä meinan, joo, mutta että mä oon niin lähtenyt sillä, tai meillä on Veksin kanssa lähdetty alun perin, me ollaan vaan lähdetty pikkupoista asti. Veksi on runoillut, mä oon säveltänyt ja ihmiset on halunnut niitä. Jaa. Että se ei ole mikään sillä lailla, että otetaan joku esikuva tai otetaan joku hitti, ulkolainen hitti ja käännetään se siis suomeksi, joka on niinku suhtkot varmaa kamaa. Tai oli silloin, kun esimerkiksi nämä käännösiskelmän laulajat. Jaa. Otettiin joku Tom Jonesin, joku Delilah, käännettiin se suomeksi, hän oli varma, niin on, että se menee. Koetko sä sitten, että Kikka ja Pasi, että ne ei ole toisaalta oikein kunnon taiteilijoita, että sä oot itse tehnyt aina kaikkia alusta pitäen ja he nyt laulaa käännöslausia, lauluja. Ei toi Kikka laulaa niinku suomalaista alkuperää. Eihän sulla ole kaikki omaa, vai onko sulla Kikalla? Kikalla. Onko sulla kaikki omaa? Tunnetko sä olevas niinku parempi taiteilija kuin he, kun sä oot alusta kaikki? En mä tunne ole esimerkiksi olevani yhtään parempi kuin sinä. Niin, mä en ole samanlaisia ihmisiä. Kyllä Antti varmaan on luonut yhden tähän kulmakiven tähän suomalaiseen musiikkielämään Veksin kanssa. Siis hän on käsite, joka on samalla tavalla kuin on mahdollisesti Tapio Rautavaarat tai sitten kuka tahansa näistä suomalaisista suurista. Eli hän jää omilla lauluillaan historiaan. Ja se mikä Irvinistä musta tekee hyvin merkittävän joskus, jos ajatellaan 60-luvun puoliväliä, oli se, että silloin oli näitä koulutettuja iskelmälaulajia, ja sitten sinne tulee tällaiset räkääniset laulajat, Irvin ja Emma Numminen ja Kaisa Koronen ja kumppanit, joita ei voinut soittaa edes radiossakaan. Aivan oikein, oli kiellossa kaikki. Aivan niin, näin mä muistelin. Ja nyt taas Kikka on vähän siinä samassa tilanteessa, että sua taas pidetään niin kuin äsken tuolla tuli kommentti, että Edith Piaf osasi sentään laulaa. Mitä sä et näin ollen missään tapauksessa saa tehdä? Sä teet tällaista europurkkaa, joka myöskin on boikotissa tavallaan radiossa. Ehkä, mutta vähän eri syistä kuin sä. Onko? Se on liian helppoa, musta sellaista typerää. Yleisradio vaatii vähän sellaista ehkä jotain, ei liian osallistuvaa, mutta sellaista kantaottavaa. Sä oot niin kuin Dieter Bohlen ja nämä eurobiitit. Ei se ole boikotissa, mutta niin sinun ei suhtauduta vakavasti. Niin, sen takia, koska niin kuin tuota kuului, sä et osaa laulaa. Sä oot ainoastaan esiintyjä, joka menee lavalle ja heittää 2-3 biisiä ja löllöttää siinä ja lähtee pois. Tää tyttö nyökyttelee täällä. Joo, mutta hänellä kuitenkin oma ihailija. Mä sanoin vaan, että niin, nämä kateelliset naiset ajattelee. Ehkä se on sitä, että miksi ihmiset voi tollakin, että jos olet näyttävä näköinen ja näin, niin miksi et sä osaa mukaisit laulaa, että mä olisin kohdannut alkuvaiheessa niin, kohtaisin. Sen jälkeen ole hiljaa nyt välillä, mä esimerkiksi kuka naisena puolustan häntä. Se on mun rooli sanoa sulle. Puolustan häntä sillä, että hänellä on kuitenkin oma ihailijakaartinsa. No eihän se mene on sullakin. Niin, hän aivan, myöskin, on, niin kyllä. Niin sitä myöskin ihmettä, että kyllä ihmeeri syy. Olkoon mitä musaa tahansa, mutta kun jos hän tykkää, että se myy ja vetää ja ihmiset käy, niin helkkari soiko miksei? Hän myöskin voi kehittää. Anteeksi, mitä? Mä en tajua, että mikä siinä myy, koska esimerkiksi kun mä kyselin ihmisiä tulemaan tänne yleisöksi, niin suurin osa ihmisistä oli kauhean ärsyyntynyt, kun mä mainitsin, että siellä tulee olemaan Kikka. Kysyit sä naisilta? Myös mieheltä ja naisilta. Mutta sehän on nasta juttu, että sä herätät jotain. Mutta eihän kaikki voi ihailla. Jokaisella sullakin on paljon vihamiehiä, mä tiedän niitä isot kasat. Niin, just. Mutta sen verran isoja rotteja, vaikka ei tule sanomaan. Aivan, ei ne uskalla niin. Että yhtä lailla siis meillä jokaisella, eikö niin? Ja yhtä lailla hänellä on mahdollisuus kehittää myöskin lauluansa samanaikaisesti kuin kaikkea muuta. Meillä muillakin. Mutta se on just sitä, että onko väärin olla ihan
kivan näköinen. Niin, et sitä se on monesti. Ihmiset on hyvin kateellisia helposti. Voi ajatella, että tollakin et osaa laulakin, kun niin monet on tullut sanoa se, että sä tuolla osaat laulaa. Että mistä tämä johtuu, tämmöinen käsite? Ihmisillä on sellainen kuva, että sä kiinnität enemmän huomiota siihen, miltä sä näytät, kuin siihen, miltä mä kuulostan. Miksi se voi olla kokonaisuus? Miksi se voi semmoista olla? Joo, tästähän Lenni Tairisto, tämä legendaarinen suomalainen muumio, on jo puhunut pitkän aikaa, että suomalaiset ei osaa pukeutua. Täällä pitää niin kuin pistää, Kikka nyt edustaa tätä kansainvälistä Eurooppaan astuvaa uljasta ihmistyyppiä. Me ollaan vaan niin kuin siellä veneen perätuhdella hypätään mereen siinä vaiheessa, kun nämä porskuttaa eteenpäin euromarkkinoille tai jotain muuta. Sitten opettelee laulamaan niin, että kaikki tykkää siitä, kun esimerkiksi Irvinillä, joka ei paljon voi muutella muuta kuin... Mutta Kikka ei kaikki tykkää Irvinistäkään. Niin. Mutta Pasi osaa laulaa. Sulle on varmaan sanottu. Ei se ole ollenkaan sanottu. Olkaa hiljaa. Eikä sillä ole mitään merkitystä tämän levyjen myynnin kannalta, eikä suosion kannalta, kuinka hyvin minä tai sinä osaat laulaa. Vaan se on todella se persoona, joka sitten myöhemmin kiinnittää tällä elämän kokemuksellansa tai sitten jollain muulla tyypillänsä yleisöön. No, että hankitaan rahaa näköjään se, että sä jollakin lailla kiinnität huomiota ja sut hyväksytään, sä voit tehdä levyjä ja niitä myydään. Eli rahaa, tässä on vain kaikki. Eikö työnteon tarkoitus ole tavallaan hankkia rahaa, että saisi elantaa, jos taisi vaatteet? Niin. Tämähän tuli äsken julki se, että halutaan viihdyttää, tehdä viihdettä. Betoniraudoittajakin taloja. Ei, mutta niin. Siis miksi suomalainen iskelmälaulaja aina niin kuin rupeaa ylistää sitä köyhyyttään, kun tulee rahasta? Ei, Ei rikastu. Niin, mutta onko se vertailukelpoinen? On se sikäli, että me ollaan kuitenkin erikoisryhmä, meitä on vaan noin 50, jotka tekee aktiivisesti levyjä. Siinä mielessä pitäisi rikastua, mutta eihän se mitään hyödytä se rikkaus totta kuitenkaan ketään. Kaikillahan niin, eihän kukaan tällä rikkaalla ole. Eihän se tee onnelliseksi. Mä en karehdi ainakaan ketään lottovoittajaa. Niin, mutta kyllähän sullakin varmaan nyt hyvin menee noilla hautaushommissa. No, ei, mä tiedä se on. Töitten joukossa. Ja kuka noin toiselle kuoppaa kaivaa, niin se sinne itse lakee, kun mennään eteenpäin tässä asioissa. Kun tarpeeksi pitkään laulaja on esiintynyt, niin se nousee tavallaan tuonne ylös pyhien joukkoon. Tunnetko sä, Irvin, että sä olet jonkinlainen myytti? En mä ajattele sillä lailla. Kun mä menen lavalle, niin mä heitän sen homman pois ja se on sillä selvä. Joo, entäs Kikka, mikä sun tavoitteesi? Haluaisitko sä tulla tällaiseksi jonkinlaiseksi suureksi Madonna-hahmoksi Suomessa? No mä tiedän, totta kai mä oon varmasti jäänyt sillä tavalla mieleen, että ilman muuta, että totta kai jokainen haluaa kuitenkin olla oma persoonansa, että muistetaan. Joo. Entäs miten sä näet oman roolisi nyt musiikin tekijänä? Mä haluan antaa, tai siis ihmisille sen lahjan siirtää eteenpäin, mikä mä olen saanut. Joo, ja me jatketaan täällä edelleen keskustelua näiden iskelmälaulajien kanssa viihteestä, ja nyt ruvemme sitten puhumaan laajemmin iskelmätähden yksityiselämästä ja ennen kaikkea siihen liittyvistä salaisista asioista, joten menkää te pois, tämä on ihan intiimiä juttua nyt sitten. Kikka, mikä on sun yksityiselämäsi asema tällä hetkellä? Voitko sä pitää esimerkiksi poikaystävää? Totta kai, miksi sen voisi? No kaikki kunnit haluaa sut kuitenkin. Et onko sun poikaystävälläsi varattava aika sulle tavallaan? Onko sä niinku vähän selvemmin selittää? Voi, totta kai mä voin sen aivan hyvin selittää sun selvemminkin. Sen, että kun sulla on kauheasti miesiä naisia.